Hui, onpas täällä kirkasta. Tästä tänään tehdään olkapäät, selkä ja rinta. Mä kävin toispäivän salilla, niin mulla on vielä vähän paikat kipeät, niin katsotaan miten sujuu. Siis tilasin Sabrina Carpenterin julisteen, siitä sen uusimman levyn, mitä en nyt muista nimeltä, niin siitä kannesta. Mä tajusin siis heti, kun mä olin painanut osta, että niin, että tää on semmonen pieni, semmonen A4. Katsotaan, onko tää nyt edes hieno. No siis... Niin, no... Siis onhan tää nyt hieno, mutta tää on ihan tosi pieni. Niin silleen... Jos mä laittaisin johonkin seinälle, niin se olisi niinku näin pieni. Kyllä mä jotain keksin tälle. Nopea osteesta. Huomenna on siis Yläpop, niin olen menossa sinne siis valokuvaamaan. Ja nyt on perjantai, niin mun ei kannattanut silleen tehdä enää mitään ruokaa, niin ostin valmis makaronilaatikkoa. Ja kyllä Virosta saa siis Prismasta ihan näitä Atrian valmis makaronilaatikkoja. Sitten mä otin huomiseksi, koska mä lähden aamu 7 laivalla, niin en ehdi syödä kotona todennäköisesti aamupalaan, niin ostin tällaisen leivän. Ostin mun ystäville vähän tuliaisia. Täällä on tätä Kalevin valkosuklaa, mustikkasuklaata ja sitten tällaiset kasvonaamiot. Niin vähän jotain kivaa viemistä. Mun oma kuorintavoide kautta, kuorinta tää oli siis lopussa. Niin nää Organic Shopin on siis aivan parhaita, niin ostin nyt tällaisen matcha mojiton. Niin kokeilen tänä iltana, että minkälainen, tai siis varmaan samanlainen, mutta tuoksuu vaan eriltä. Ihanaa, että täällä on ainakin ihan sika hyvä sää. Kiva kuvailla, koska nyt jos tulisi joku vesisade, niin olisi aika hirveätä. Olen matkalla luentopaikalle, missä saadaan ohjeistukset. Mulla on tämmönen laukku tässä ja sitten täällä on mun kameralaukussa, koska ei saanut ottaa mitään niinku ylimääräistä. Nyt on ainakin silleen hyvin pakattu kaikki. Joo. Aina jossain kohtaa mä oon kyllästynyt siihen, ja mä totesin, että mitä jos mä alan tekemään näitä tapahtumia. Aika semmonen leikko. Ei pitäisi olla. Mikä tunnu ei
Auttava saapuminen ottamaan laukusta. Minä holkasen kaasuun siihen vanhaan. Noniin. Siellä me komeillaan. Nyt ruokaa ja juomaa. Joo, täällähän me Tää silta menee. ihan Hei. loistavaa. Miettikää vaan tässä vähän dissaatu sit. Tai siis ei ne oo hyviä. Siis hä? Just Mä en tiedä mistä Tää puhutaan. on tiiäks sama kun kuvattais saunakäyttönä kuvaa sitä korjaa muut Sallasta ja Karista. Se tulee niinku, se on nyt ihan hetken se aurinko, se menee tonne niinku, se meni jo vähän. Jee! Helsinki Summer, let's Helsinki go! Summer. Ella esittelee Bönän salia. Yes, welcome, welcome. Pitää laittaa lumistilat. Wow. Ja täältä vähän shoppailla vaatteita. Sun tätet on sun. Joo. Haluatko kokeilla tätä vai kokeilla? Jos mä saisin tän nyt loppuun, niin olisi ihan hyvä. Ihana Tallinna. Once again. Jotenkin toi taksikuski ajoi yhdessä kohtaa siis yksisuuntaista väärään suuntaan ja sit sieltä tuli auto ja sit se väisti niitä silleen ja sit ne autot oli vaan silleen what's going on ja mä olin vaan siellä takapenkillä, että okei, well hello Tallinn. Olen päässyt kotiin. Matkalaukku pitäisi purkaa ja en ole syönyt nytten 8-7 tuntiin, niin vähän alkaa nälkä olla. Kun mä en jaksa ostaa tuolla laivassa mitään, kun se maksaa niin paljon, mä en maksa mistään leivästä 7 €. Mutta takaisin Tallinnassa.